Rayman Arena Multiplayer. Tervehdys kaikille, minä olen Arska ja minun seurassani tuttuun tapaan Oskis. Ja me pelaamme tänään sellaista peliä kuin Rayman Arena. Tämä on Yhdysvalta-versio Rayman M:stä, peli minkä minä ja Oskis olemme kokeneet lapsuudessamme. Rayman Arena on tämmönen multiplayeri, tämmönen partypeli ja tämä oli meikäläisen, jos minun kanavan seuraajan täältä varmaan suurin osa onkin, niin meikäläinen on omalla kanavalla on tehnyt tuota Rayman M:stä läpipelun joskus videokameraan otettuna telkkarin hedestä. Väänsin sen läpipeluksi ja nytten tuli ajatus, että tätä pitäisi remakeata jotenkin, koska mä tein remaken omalla kanavalla eli Pokemon Fire Red Flyingista, niin tuli myöskin idea siitä, että pitäisi remakeata myöskin tämä peli. Ja nytten meillä on mahdollisuus siihen PCSX2:lta Rayman Arena. Ja se tulee tänne Aruselle eksklusiivisesti, tietenkin nyt paranneltuna paremmat graffat, 60 fps, kaikki kivat jutut siinä samalla. Ja tietenkin mulla on mukana tää iso mies tässä vieressä, yes. Koska hän aloitti tämän kanavan tekemällä glitch-videon Rayman M:stä pleikkarilla. Ja hän on täällä näyttämässä, kuinka ne glitchit toimii. Sä et näytä meille sitten yhtään mitään. Joo, vielä. Mä en näytä niitä tässä vaiheessa, mutta kyllä tässä... Siihen tulee tilaisuus, hän saa sen yleensä. Tilaisuus tulee josin tosiaan. Eli New Game, ja nyt luodaan, täällä on mulla oma sekko. Luodaan sinne Aros. Sinne vaan sitten. Löytyykö pikkirja? Ei löydy. Elikkä nyt meidän täytyy... Se on tässä huonoa, mutta ei se mitään. Aros. Se oli siinä. Luodaanpas se siitä siinä. Tosiaankin Rayman M:ssä tosiaankin on vaihtoehtona tämmöinen multiplayer ja singleplayer. Mehän vedetään tää läpi singleplayer-formaatissa. Tässä pelissä meillä on auki 5 karakteria. Rayman, Razorbeard, Cobox, Henkman 800 sekä Teensies. 3 hahmoa pitää vielä aukasta. Ja debut-episodissa me pelataan Raymanilla eka mättö. Ja tässä Rayman Arenassa ja M:ssä on tosiaankin eroja toistensa välillä, mutta päästään niihin kohta. Tässä pelissä meillä on 5 liigaa, mitkä me käydään lävitse, ja jokaisessa jaksossa me hoidetaan yksi tämmönen oranssi tämmönen pallura täältä ja yksi tämmönen keltainen. Eli nämä oranssit täällä on taistelukenttiä, ja nämä keltaiset täällä on juoksukenttiä. Ja meillä on niitä monta liigaa täällä auki, ja tää viimeinen bonus on sitten vähän erikoinen, koska siellä on 5 juoksukisaa. Ja yksi taistelukenttä, elikkä Pekiner reagoi. Tekemistä riittää. Me ollaan suunniteltu tähän sarjaan 14 episodia. Hänen pituus on mitä on. Katsotaan, kuin nopeasti me saadaan nämä vedettyä. Mä varmaan ehkä perfect runa, ja en tiedä. Me ollaan aikamoisia hakoja näissä peleissä. Me ollaan pelattu tätä todella niin paljon. Meillä on aikamoisia mestareita tässä. Aika paljon tullut hakattua tätä peliä lapsena. Tässä ekassa jaksossa me hoidetaan Shadow Plane ja First Ruins nimiset tasot, ja sitten seuraavissa jaksoissa sitten Risen Shrine, Nebulous Tower, sitten Sunset Coast ja Dark Sewer. Ja mennään ensimmäisenä taistelukentät ja ensimmäisenä Lamspring, eli Lamspringissä me kerätään semmosia kristalleja, 5 kappaleita. 5 kappaletta semmosia kristalleja täältä, ja meidän täytyy jäädyttää samalla meidän vastusta, eli meillä on Henkmoni tossa nytten ensimmäisenä. Suoraan edessä, että siinä on vasta. Ja sitten kun Henkmani tulee lähelle, niin sitten vaan ruvetaan ampumaan ja R2:sta sitten tulittaa. Pieni backstory. Lapsena mä en osannut tätä takanappeja siis käyttää silleen tälleen tähdätä. Mä vaan menin ja sen takia mä olin aika huono tässä pelissä. Se oli muukin sama homma ja sitten Kun tajus tätä, miten tää peli toimii, niin sitten se on... Enkä... Se on aika noloa siinä mielessä kanssa, että toi... Kun näinhän tulee joitakin hahmoa, tietyn hahmo tulee aina joku tietty skini. Tietysti liigassa tuli perfekka, niin joo, tosiaan, niin en tiennyt silloin, että miten ne avataan, ja silleen. Ja näin homma hoidettu, ensimmäinen koko homma suoritettu, ja mehän tallennetaan tää suoritus tänne näin samantien. Sitten annetaan toiselle hahmolle tänään näyttöä, se on Razorbeard, ja meidän rattiin tulee sitten Oskis samalla. Meikäläinen ottaa toivat käsiä. Ja sitten sä et pysty oikeastaan avaamaan vielä, eli me pitää avata noin muut ilmeisesti. Avataanko kisa ensin? Otetaan kilpailu, First Ruins. Katsotaan, mitä lähtee. Elikkä kilpailussa siis sä juokset 3 kierrosta tämän koko systeemin lävitse, ja nytten annetaan headsetti Oskikselle, että hän saa kuunnella. Kisassa sulla on vastassa 4 kaveria, ja tässä Arena-versiossa tässä on vähän kuvakulmat erilaisia, ja tässä on myöskin jääammukset.
tuossa, tää peli opettaa sulle, mitä sun täytyy tehdä, eli painat kolmiota aina, kun lasket. Mä ignoraan nää ohjat, mä oon niin konkaria. Mehän tiedetään nämä kaikki hommat tässä jo, yes. Mutta siis, sulla on, tässä tämmönen jääbuletti, se tulee aina ensimmäisenä ulos. Ja se jäädyttää vastustajan, ja kaikki muut ammukset, mitä sä käytät, ne on normi tämmösiä violetteja juttuja. Se regeneroi toi nopeasti toi jääammus. Jääammusta ei ole Rayman MS, eli Eurooppa-versiossa tässä, minkä me olemme tottuneet näkemään, minä ja Oskis. Niin se on ainoa eroavaisuus tässä. Minusta tässä on kuvakulmaeroavaisuuksia. Myös se, että jos vastustaja ohittaa sut, oli kierros mikä tahansa, niin sen biisi lähtee soimaan. Yes. Tätä ominaisuutta ei ollut tosiaan Rayman MS, että on tämmönen arena eksklusiivi. Mä en tiedä. Mikä on musta aika, no, siedettävää. No se tapahtui silloin, jos pelas kahdestaan, niin silloin on se niin, vaikutti silleen. Siis MM, kun pelas kaksin peliä multiplayerissa, niin siinä se oli se oma juttunsa, se, että tuli musiikkina vaihtu, kun sä yritit sektorin tässä radassa, niin Näköjään meidän täytyy suunnitelmat vähän tehdä uusiksi, koska tässä on ihan erilainen tämä systeemi, mikä noissa muissa on ollut. Mutta ei mitään, ei mitään, me voidaan luovia. Sä rikottuu viime kierroksen. Elän osu noihin. Ja myöskin näissä Rayman MS on myöskin ollut tää kauhea tarve aina parantaa aikaa. Me ei... Tässä pelissä on varmaan jotkut VR-ratingsitkin varmaan, yes, ehkä. Jees, luulisin. Mutta me ei olla etsitty niitä, koska meitä ei suurin osa kiinnostanutkaan. Ei. Mut siis, jos meidän pitäisi joku peli speedrunata, niin se on tämä. Joo, tää on niin lälly meille molemmille. Niin, tää on lälly meille molemmille, tämä peli. Ja hei, comeback tehtiin kanavalle, yes, vihdoinkin, ja se syy on yksinkertaisesti se, että tuo toinen osapuoli on opiskelija. Eli meikäläinen opiskelija, ei ole ollut tosi paljon aikaa, ja olen siitä tosiaan aika pahoillani, mutta... Aika ei parantunut. Ei aika parantunut aika, mutta ei se mitään. Saatiin tämä ensimmäinen... Millainen tulos täältä tuli? Eli Razorbeard voitti Rayman toinen tiimsi, toisen Hench. Kolmantainen Henchman, 18 tiimeä. Sitten meikäläisellä aletaan kapulla tällä kertaa. Meikäläinen nyt juoksee sitten seuraavan. Eli nyt yes. Tässä meillä menee... Tämä suunnitelma menee nyt aika pikkasen rusinaksi tällä hetkellä, koska meidän piti siis alun perin tehdä sille, että me vedetään yksi tämmönen kokonainen taistelukenttä kokonaan, mutta ilmeisesti tässä on se homma, että sun täytyy avata toinen näistä mapeista, eli nyt suunnitelman muutos kesken, yes, videon. Ei niin tässä ekas jaksossa mennään siis kaikki kisat ja lumspringit jokaisesta tasosta. Seuraavassa jaksossa lumfightit ja popolopoit. Ja sitten kolmosjaksossa capture the flight ja lumsit. Yes. Eli tehdään näin. Mä menen Nebulous Towerin ja mä vaihdan hahmoa seuraavaan, eli Globaxiin. Raymanin kaveriin. Tässä se ei oikein ole kaveri, mitä me alattiin alkuintoista ymmärtää. Siis muissa peleissä Rayman Originsista ja Rayman 3, Rayman Origins, Rayman Legendsissä ne on parhaat kaverit erottavat tuot ystävykset. Ja kakkosessa. Yes. Ja tässä on Henchman Rayman ja Razorbeard, ja tämä on tuttu pleikkaralla, kun tässä kohta tulee hirvittävä laki, niin se on hieno semmoinen, yes, hieno semmoinen juttu tässä. Ja tää on myös ensimmäinen kenttä, mistä pystyy tekemään, jossa pystyy glitsaamaan koko kentän ja voittaa sen. Joo, niin... Tässä on olemassa myös toinen glitsi, jota mä en näyttänyt, mutta mä en tule varmaan edes näyttämään sitä tässä, mutta se oli silleen, että jos oli liian lähellä reunan kuin kapus, kun noita tikkaita, tai mistä ime kiivetään, kun oli reunaa, piti saada hahmo reunalle, niin sit se niin kun, hahmo tippui suoraan tän sisään, ja sitten kamerakuva vaihtui silleen, että sä oot niin kun menossa kohti. Silleen, se kävi kerran lapsena. Niin se tapahtui, joo. Ja sitten enää sit sen jälkeen tapahtunut. Joo, siis nää on aika bugisia pelejä loppujen lopuksi nämä. Ei se glitch tapahtui siis tässä kohtaa, mutta tää silloin tästä täytyy mennä tälleen toiseen suuntaan tätä yläilmosta ja rämpyttää tätä lentonappia. Yes, kun mulla on tää tai lentonappia. Ihmiset, jotka on mun kanavalta tuttuja, niin mä oon ilmoittanut, että tää mun kontrolleri, mikä on palvellut mun nyt viimeiset 2 vuotta, niin siinä on tämä X-näppäin on niin kulunut, että ei sitä pysty painamaan enää niin intensiivisesti. Niin niin mun pitää hommata uusi kontrolleri tähän, mutta nyt se ei häiritse ainakaan tätä kasuaalista juoksemista täällä, yes, tai mitä täällä tapahtuu. Täällä on hirveitä ounaamista kumminkin, kun yes,
kumminkin peli, mitä ollaan totuttu pelaamaan. Oho, pieni haaste, että se tulee kuitenkin olla se, kun päästään sinne bonusliigaan, niin siellä kun vähän tulee harmaita hiuksia varsinkin siinä taistelukentässä. Joo, se bonusliiga on siis... tämä beginneri on niin kuin helppo, sitten advanced liiga on ihan niin kuin semi-helppo vielä. Expertti on jo vähän hankala, ja sitten on toi... Extreme on niinku vaikea, ja bonus on sit niinku ultra hard, eli täysin vaikea. Yeah. Siis te tuutte ihan satavarmana näkemään aikamoiset rage-feilauskompilaatiot, kun me yritetään tota sitä sitten voittaa. Ja oho, multa menee toi vähän mokaan tämä kikkailuni, mutta vähän täytyy kikkailla, kun kerran johtoa on, niin... Mennä takaisin. Niin, Aros on tehnyt comebackin, kun nyt on kesälomat. Tai no, ei ole. Me ollaan molemmat töissä tällä hetkellä, niin tuota... tuotiin nyt tämä takaisin, koska meillä on aikaa kerrankin. Ja yes. Tässä kesäaikana ehtii puhua jotain muutakin. Niin ja varmasti, nyt, kun tätä areenaa on helpompi tehdä kuin mitään muuta, koska meillä on tehty Elkatolla aika lailla kaikkia muita projekteja. Yes. Mä olisin yrittänyt tarttua tohon reunaan, että se olisi kiivennyt siihen vielä, kun se olisi liittynyt maaliin, mutta en onnistu. Ihan tulokset to seuraavat. Razorbeard oli tutut hahmot, paitsi Razorbeard siellä viimeisenä. Teen nyt ei ole päässyt vielä näkymään, yes. Mutta kohta päästään niihin hahmoihin. Eiköhän ne pääse tästä näin. Ja Popolopoi-moodit aukeaa. Kaikkiin. Ja tota, no niin seuraavaksi päästetään Oskis pelaamaan hänen yksillä lempihahmojaan, Henkman 800. Eli nämä on näitä Razorbeardin kätyreitä Reiman kakosesta. Ja Rise and Shrine, jossa on hieno pun, Rise and Shineista. Rise and Shine, boys! It's Rise time to go shrine. Back to Aros! Yes. Ja siinä hän on itse johtaja. Mun pomo. Hänen pomo itse, Razorbeard. Tosi mä otan tämän Lumspringin. Pomo. Älä yritä. Me käytännössä yhtä voidaan ottaa mitään. Kaksin peli, koska mulla meillä sattuu olemaan tuo Nintendo Switchin tämä yksi kontrolleri, mikä on luotu, niin se missä on johto, USB-piuho ja se johtosysteemi, niin tämä semmonen ohjaan pystyy laittaa tähän koneeseen, niin me pystyttäis käytännössä ottaa kaksin peli tässä ja tota noin, niin kommenttia saa pistää, haluatteko tämän läpipelun loppuun jonkinnäköisen tämmöisen kaksin peliä taistelu, missä me tappelemme keskenään ultrahardeja vastaan, koska ei me mitään. Me ei ole ne nössöjä. Nyt on lumfightit avattu. Nyt on lumfightsit avattu ja meidän ei sitä sitten suoriteta. Ja Arska pistää Teen Seed puikkoja. Ja meikäläinen lähtee siitä sitten Sunset Coastiin. Ja sä saat pitää sitten Teensyn sitten seuraavan session. Sunset Coast. Tää on kolmas mappi ja näillä on kaikilla kivat temet. Osa näistä kyllä uudelleen käytetään. Esimerkiksi toi Shadowplay temet, te kuule sitä tosi paljon, koska se on hyvin suosittu tässä pelissä. Ja tota noin, niin nytten hän haluaa... Tällä kentällä on yksi rauhoittavimpia musiikkeja, joka tuo semmosen droppisuuden tähän mieleen. Tää luppaa myös jo silloin Advanced Leaguein kaikissa kisakentissä. Kun niin kisakentissä nää... ...puolta tai menee sen bonusloikassa olevan on-and-on. Okei, annetaan näille vastustajille yksi mahdollisuus, tai yksi piste, koska tää on todellakin liian helppo. Ja katsokaa, mitä Teensies tekee. He yrittävät tappella väkisin kruunusta. Kuka on johtaja? Tää on se pani, mitä Reiman kakkosessa aina oli. Ja tää on yksi meidän lempihahmoja. Tää on muuten speedrunnerin suosima hahmo, koska tää on nopein hahmo kaikista näistä. Että se niinkun, siis mun lempihahmo on Razorbeard, mutta siis se tota noin niin, se keskeisin tuota noin niin on. Ja täältä avattiin uudet levelit, Timberwood, 100 Yard ja Palm Beach, mut nää on vasta episodin 4 juttuja. Yes. Miten me ollaan tää suunniteltu. Ja sitten Dark Sewer. Dark Sewer ja Oskispuikkoihin. Dark Sewer on yksi mun lempitasoja näissä tässä pelissä juoksukenttissä. Se on tosi siisti kenttä. Yeah. Tää on kuitenkin hieman erilainen tässä Arena-versiossa. Niin. Me nörtteillään teille yksityiskohdat tästä peleistä. Yes. Koska tärkeä tietää. Tässä radassa oli muistaakseni eroavaisuus se, että tätä puhuttu yhdessä vaiheessa liekit. Siellä. Yes, se oli siinä. Me tullaan siihen. Te näettekö? Tullaan siihen. Juu, ja tää on siisti kohta tässä, kun pääsee noita rappusia liukumaan alas. Toivottavasti kukaan ei paina nappia! Joku paina nappia, älkää paina nappia!
Paineta nappia, minä painetaan nappia. Ja nyt feilasin tämän, mutta ei mitään. Älkää painako niitä nappeja. Osaankin tästä puuttuu liekit. Tässä pitäisi olla sellaiset liekit, jotka menee niin kuin kelloon. Tavoin, niin kuin kellosuuntaisesti. Mut niitä ei ollut, niitä ei ollut tässä versiossa, oli M-versiossa. Mä aivan varma, mutta ylhää on toi juoksumatto. Jutska, josta on vaikeaa päästä, mutta pääsekö mä tästä helposti? Oi, teki, vanha tekijä. Vanha tekijä. Ei haittaa yhtään mitään. Tässä huono että kun tää ei mene niinku kunnolla, niinku, kun sit se pysähtyy siihen ylämäkeen, kun täytyy mennä siihen. Niin, siinä on pakko vaihtaa ne, se yksi laatta siellä, että sä pääset siihen. Mä en ymmärrä, minkä takia se edes niinku tökkää siihen, koska sullahan pitäisi olla se tarpe. Mulla on nopeus mennä siitä, mutta kun mä en pääse. Sä et pääse siinä. Nyt ei kukaan siinä on pakko pitää semmonen kevyt hyppy siinä, että ei pysähdy. Siinä on pakko pitää se. Se on tyhmin asia tässä kentässä, mutta muuten. Älkää painako nappeja. Tai sitten mä mokasin ton. Opetas tästä näin. Noista tulee yleensä semmosia rampoliineja, tai sitten ne vaan poistuu edestä. Aina kun vaan... Ja tuo ei ole tappavaa, tuo vihreä mönjä tuossa se vaan hidastaa. Ja tässä on sähköaidat oli tossa edessä vanhassa versiossa, siis tossa vanha M-versiossa. Rayman M Multiplayer ja Rayman Arena. Tästä on myös GameCube-versio, joka on siis ihan eri peli. Ja siis siinä on Murphy mukana, mikä oli kakkosesta tuttu ja kolmosesta. Ja siinä on Dark Globox, Dark Rayman uusi. Joka on se... niin kun... Jolla on sama teme kuin Globetella Rayman Rushissa, joka koostuu ainoastaan näistä kisoista, muistitko oikein? Kyllä. Eli Rayman Rushin PS1-pelin pohjalta tuli nämä kentät, mutta tässä se hauska juttu. Rayman Rush oli viimeisimpiä Pleikka 1:n pelejä, ja se Rush julkaistiin Rayman M:n ja Arenan jälkeen. Yes. Mikä oli aika jännä call. Ja Rush on niin hyvä peli, siinä on vähän niinku kakkosen graffat. Niissä juoksupeleissä, mut siis... Ne kirjaisimet siinä ainakin on, niin kuin näette, vauhti pysähtyy, eli täytyy ottaa pieni tommonen loikka. Huolimatta siitä, että se X-näppäin on vähän kärsinyt, niin silti meillä... Otappa! Sieltä tuli nopee kierros ja survotaan toisemme. Kronos issään ja tämä episode... Kaikista tuli nopee kierros. Kuka muuten neljäs kisailija oli? Jee, tää on se ideaali kombo, mikä me ollaan nähty juoksikysyys. Me tykkään just tästä nelikosta, eli siinä on aina se Teen, siis Razorbeard, Henkman ja Raymani. Ja episodi 1 Aroksen kanavalle Rayman Areenasta on tässä. Ensi kerralla me jatketaan Pekinner Leaguen tehtäviä. Meillä on Popolo Poita ja Lom Fightia vuorossa. Me avataan Downsound, Thousand Waterfalls ja Water Canyon juoksutasot Advance Leagueasta. Jotenka, me näemme ensi kerralla seuraavassa Rayman Areena läpipelun jaksossa, ja se on meidän puolesta. Morjens.